Järkyttävänä pimeät tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Hei, sieltä on jotkut kysellyt, että missä on Drifting Transit, että onko mä hävittänyt sen. En ole tokeka, käydä katsomassa nopsasta. Minkälaisen Drifting Transit on, kuulkaa, täällä suojassa. Se on täällä peltikatoksessa. Mä on tämän meidän tuplamoottorimersun vieressä ja sitten meidän paku Transitti on myöskin tässä näin. Ja tämä on muuten edelleen täällä. Tää on muuten tosiaan olisi myynnissä. Tämä on muuten vähän lunta satanut tänne, tuiskuttanut tänne katokseen. Ja nyt sieltä on kyselty, että tuleeko auton ruuvausvideoita vielä ja semmoista. Mä en nyt tiedä, voiko sanoa tätä Transformer-saappia autoksi, mutta mähän sain tämän tänne tuotua, tämän saapin tänne. Ja niin tämän saappiasian kanssa on menty eteenpäin niin, että tässähän vuotaa yksi suutin, polttoainesuutin, niin mä oon nyt tehnyt aika ison jutun. Katsokaa. Meikäläisellä on täällä nyt tällä hetkellä, kuulkaa, huolletut suuttimet. Nämä on sellaiset suuttimet nyt tällä hetkellä, että näistä tuloo enemmän ruutia kuin esimerkiksi nuosta suuttimista, jotka on tuossa Drifting Transitissa tällä hetkellä paikalla. Eli näitä on sen verran pumppuvelho säätänyt. Nämä on nyt kunnossa olevat suuttimet. Näissä ei ole mitään probleemaa. Nämä toimii erittäin, erittäin hienosti. Eli näillä saa ruokaa koneeseen huomattavasti enemmän. Yes. Eli nyt on todennäköisesti sitten tehdään niin, että sotkinko mä jossakin tuon silmäkulman, en tiedä. Niin todennäköisesti niin, että heti kun mä saan rakennettua jossakin välissä tähän polttoainetankin, tähän Transformer-saappiin, ja kun me saadaan valmiiksi tuo meidän ajopaikka, tuosta meidän ajorata ei ole kondiksessa, mulla on vähän vaikeuksia sen ajoradan värkkäämisen kanssa tuossa nyt, mutta siitä ei voi syyttää taas ketään muuta kuin itseäni, ja mutta joka tapauksessa se, että ajatus olisi se, että jos me laitettaisiin tähän Transformer-saappiin nuo tehokkaat suuttimet, me saataisiin kokeiltua noita suuttimia, mitenkä ne vörkkii. Ja sitten on yksi iso arvokas homma myöskin. Nimittäin Drifting Transitista oli se syöttöpumppuhan silloin pistettiin pajalle, ja mä oon saanut nyt vihdoin ja viimein lunastettua tämän syöttöpumpun sieltä pajalta, kyllä. Eli Drifting Transitin syöttöpumppu on tässä pöydällä. Se on nyt tullut pajalta ja se on kondiksessa oleva syöttöpumppu nyt. Tää on nyt se tehopumppu. Se ei enää vuoda ja siinä on kaikki ok. Elikkä tuolla tehopumpussahan on niin sanotusti hieman isompaa matskua sisällä. Eli sehän on niin sanotusti jakajapumppu. Elikkä siellä on sellainen jutska sitten. No joo, joka tapauksessa. Mutta mä pahoittelen nyt hirveästi, että nyt ei tässä kauheasti ole tullut sellaisia oikein niin kuin ruuvaus- ja ruuvausvideoita. Kyllä me niihin ehkä vielä päästään. Mulla on vaan ehkä koko mun tupettamisajan ehkä vaikein aika nyt tällä hetkellä. Niin tää on nyt sen takia vähän kaikki nämä tällaiset ruuvaushommat ja nää, niin nämä on vähän nyt ollut sitten sillä lailla. Mutta kyllä me selvitään tästä tilanteesta ja mä uskon vakaasti, että jos mä vaan en luovuta, niin kaikki menee ihan ok. Mutta se on erittäin isot kiitokset ja moikka. Me nähdään kyllä tämän Transformer-homman kimpussa. Tästä tulee sitten jotakin asennusvideota ja katsotaan sitten se testiä myöhemmin, jos kerran ei saada vielä tuota rata-hommaa vielä järjestykseen. No niin, se on moikka.